No, mä olen Seppo Heikkilä ja alun perin Karjala-poikki, Suomenniemeltä syntyisin, Savitaipaleella asunut, sieltä muuttanut Mikkeliin, kierrojen savolaisten sekaan ja sieltä pääkaupunkiseudulle 84 ja sieltä vuonna 2001 tänne Belgiaan. Okei. Kuinka pitkään sä asuit Suomessa ennen kuin sä muutit Belgiaan? Melkein 41 vuotta. 40. Okei. Ja ootko törmännyt Belgiassa muihin ihmisiin, joilla on samanlainen murre kuin sulla? En ihan samanlaiseen. Joitakin on ollut aika lähellä, mutta täysin samaa en ole. Onko sun puhe muuttunut sinä aikana, kun sä oot asunut Belgiassa? Onko sä huomannut mitään? Paljon. Se on muuttunut todella paljon. Mulla oli sellainen, en tiedä mikä sekamurre, kun mä tänne muutin, koska mulla on sukujuuret Karjalassa ja sit asunut Mikkelissä, missä ei tosin puhuta Savoa, vaan enempikin Keski-Suomea. Ja sit 17 vuotta pääkaupunkiseudulla, niin siitä tuli semmoinen sekamurre. Mutta täällä se on muuttunut enemmän ja enemmän jonkunlaiseksi perussuomeksi. Että pojan kanssa mä haastan Karjalaa, mutta muuten se on enempi tällaista, en oikein tiedä itsekään mitään, mutta muuttunut on. Käytätkö ammattikielessä erilaista kieltä kuin perheen kanssa? Erittäinkin paljon erilaista. Mulla on työkielet on englanti ja ranska. Joskus tulee puhuttua suomea ja ruotsia suomalaisten ja ruotsalaisten kollegojen kanssa töissä. Mutta sitten taas kotona, kun mä puhun pojalle suomea, vaimon kanssa englantia, niin se englantikin on aivan erilaista töissä, mitä se on kotona. Onko ihmisillä koskaan ollut vaikeuksia ymmärtää sun puhetta? Riippuu kielestä. No, suomen kielessä. Kyllä on ollut. Esimerkiksi just silloin, kun mä muutin Karjalan laulumailta Savitaipaleelta Mikkeliin, niin haastoi ihan täyt Karjalaa, niin ihmisillä oli todellakin joskus ongelmia ymmärtää. Mä käytin sanoja ja sanontoja, joita he ei tunnistaneet lainkaan. Onko jotain sanontoja, mitä ne ei ymmärtänyt? No, täytyy sanoa, että mä oon unohtanut, mitä ne oli. Muistan, että ongelmia oli. Joitakin sanoja oli sellaisia, esimerkiksi no, koussikka tulee ensimmäisenä mieleen, joka tarkoittaa vesikauhaa. Ja monia karjalan kielen sanoja, akkiloida, niin kuin pitää huolta jostakin, tai vunukka, mikä tarkoittaa lasta, niin eihän kukaan sellaisia ymmärtää. Puhuuko noi vanhemmat ihmiset eri tavalla murretta kuin nuoremmat? Kyllä mun mielestä puhuu. Mä olen huomannut, että nuorisolla on erilainen puhetyyli. Ne käyttää murresanoja vähän eri tavalla ja ehkä se on tullut uusia murresanoja, slangisanoja, joita vanhempi sukupolvi ei käytä lainkaan. Mitä mieltä olet kielentäydestä ja kielenkäytöstä? Se voisi olla huolitellumpaa. Tarvittaessa mä pystyn tuottamaan lähes täydellisen puhdasta suomen kieltä ja erittäin hyvää englantiakin, mutta sitä tulee vähän niin sanotusti puhuttua vasemmalla kädellä, eli hutiloitua niin kauan kuin saa itsensä ymmärretyksi. Kiitos. Kiitos ajastasi. Olkaa hyvä.